löytyy se oikea vaihe, niin lähdetään. No niin, siitä lähdetään. Juho Pulli on ohjaamissa ja Setor 5.11 on ajokkina. Vielä pitoa riittää. Hidasta on kuitenkin meno. Ja odotettavissa, ettei se tästä kovin paljon pidemmälle mene. Näin pysähtyy Juho Pullin meno. Taitaa kuitenkin hivenen pidemmälle saada lavettia kuin Tarmo Juotasiemi. Kytkintää. Ja niin lähtee Forsan liikkeelle. Ja lisää vauhtia. Tulla 40 metriä. Kyllä Viukkonen tässä pesee koko muun porukan. Hyvä on pito, hyvät ovat kierrokset. 3000 kierrosta alkaa olla napissaan. Ja aika lähelle Pulpulleen tässä mennään. Viimeiset metrit, painaa ja sieltä se tulee! Jukka Viukkonen, Holmo! Terästyöhän Viukkonen, taas sponsori on sieltä. Näinen pölläilyt pakoputkesta ja Viukkonen on hiehtivaa liikkeelle. Kierrokset nousee. 3000 kierrosta on lasissa, kun Viukkonen vetää jo rajusti 80 metriin. 90kin tulee juuri ja juuri. Kytkentä on tehty, vihreät liput ylhäällä. Vielä vetää Harkko vähän henkeä ja sitten kohta lähdetään liikkeelle. Sieltä. Tappiin ja näin. Tappilla komentaa Harkkoilla. Menossa on meininkiä ja nyt meni 90 metriin. No ei aivan 90 metriin, mutta erinomainen veto Pappilalta tähän saumaan. Ensimmäinen haastaja pikametsolle on Matti Nissinen, joka on tuon Eetu Noukkalan keisin tuonne lavetin eteen jo pysäköinyt. Nissinen veti vielä tuon Pulpulin heti ensimmäisellä kierroksella. Ottaa löysät pois vetokettingistä. Näin. Kierroksia ylös ja niin lähtee Nissinen liikkeelle. Nosteena 163, niin hyökkää. Sitten komennottaa kiinni. Ollaan 50 metriä ja tullaan aika haipastaa. Yli 100 metriä tullaan, mutta ei aivan riitä, Mika.